Paula siis kirjoittaa tässä kirjassa työn kaksoisluonteesta ja tuota, ehkä se on jotenkin sopivaa, että Matti Vesa, joka sitten kirjoittaa kolmikolla työn vapauttaminen, niin jatkaa tässä. Kiitoksia. Ennen kuin lähdin tänne, niin luin siis kansainvälisen viikkolehteen ja siellä meidän nuoret tutkijat Joon Kaitila ja Antti Ronkainen päättää artikkelista tällä tavalla, että euromyönteisen vasemmiston täytyy pystyä perustelemaan vasemmistolainen politiikka. Onko vasemmistolainen politiikka mahdollista ilman omaa rahaa? Kuten tiedätte, Paavo Väyrynen on tehnyt kansalaisaloitteen, jossa on nyt juuri tulossa 50 000 nimeä valmiiksi, jossa ehdotetaan, että markka takaisin. Eli me joudumme ottamaan kantaa eduskunnassa tähän asiaan ihan pian. No kysymys tietysti kuuluu, että onko nyt niin, että rahapolitiikka on se kahva, jonka kautta me päästään kiinni vasemmistolaiseen politiikkaan. Ja tämä on hyvä semmoinen kysymys, joka joudutaan vastaamaan. No Martsin ajankohtaisuuden kannalta, niin Markshan sanoo näin, että kaikki talous viime kädessä palautuu ajan talouteen. No mitä se tarkoittaa, että kaikki palaa ajan talouteen? Mikä on kaikkein arvokkainta ja tärkeintä meille jokaiselle? Se on hyvin subjektiivista, mutta toisaalta se on hyvin objektiivista, vääjäämätöntä. Aika. Aika kulkee meidän läpi. Me emme sille mahda mitään, me elämme sen myötä. Ja sen kanssa meidän täytyy tulla jotenkin toimeen. Mutta meillä on monenlaista aikaa. Taloustieteilijällä on usein semmoista loogista aikaa käytössä, että meillä on luonnontieteellistä aikaa, jota voidaan kuvitella, miten kasvit elää. Meillä on historiallista aikaa ja meillä on yhteiskunnallista aikaa. Mikä on yhteiskunnallista aikaa? Vapaa-aika on yhteiskunnallista rikkautta. Vapaa-aika ilman väliviivaa, palaan siihen myöhemmin. Tarkoittaa sitä, että työn jaon kautta on tullut mahdolliseksi se, että me voimme täällä istua, emmekä ole koko ajan hakemassa tuota ruokaa, lämpöä tai rakentamassa asuntoa tai tekemässä jotain aivan välttämätöntä ja välitöntä. Meillä on siis yhteiskunnallista rikkausta, jonka me olemme tuottaneet toisillemme työn jaon kautta. Mutta se työjaon kautta tuli sitten toinen ongelma, ja se ongelma on jakaminen ja vaihto. Tarkoittaa sitä, että kun nyt esimerkiksi maamies tuottaa kananmunia ja toinen tuottaa jauhoja ja menevät torille, miten ihmiset tietää, kuinka paljon jauhoja pitää antaa 18 kananmunia päivästä. Eli tämä vaihtamisen ongelma. Tämä meidän pitää jollakin tavalla, se on yksi keskeinen kysymys, mikä tässä on. No miten Marx ajatteli vaihtamisesta? Hän ajatteli, että se määrittyy tavallaan se arvo siinä vaihdossa, se määrittyy työn kautta, jota mitataan ajalla. Siis toisin sanoen aika on kiinni kaikissa se ajankäyttö on hyvin olennaisesti yhteiskunnallista ajankäyttöä. Ja nyt se olennaista, mikä tässä meidän kannalta on se, että onko aika meidän omassa käytössämme, se aika, joka me olemme itsellemme tavallaan yhteiskunnallisesti tuottaneet. Ja nyt voidaan sitten ajatella, että meillä on erilaisia ajan osia tavallaan käytettävissä. Meillä on palkkatyö, meillä on vapaa-työ, me ollaan tässä just tekemässä vapaa-työtä, eli harrastamme kansalaistoimintaa, tai voimme harrastaa tietysti muitakin toimintaa. Meillä on niin sanotaan uusintaminen, eli opiskelemme tai muuten kehittämme. Sitten on tämä laajennettu uusintaminen, eli syömme ja juomme ja pesemme vaatteemme ja käymme nukkumassa. Nyt kysymys kuuluu se, että mikä on näiden välinen suhde. Määrällisesti, kas kummaa, palkkatyö, jos ajatellaan, että meillä on 24 tuntia aikaa käytössä, se on suhteellisen pieni osuus tästä kokonaisuudesta. Ja jos se katsotaan, siis yhteiskunnallisena resurssina kaikkien yhteenlaskutut ajat, jos laitetaan, että 24 tuntia vuorokossa ja niin paljon, 365 vuorokautta vuodessa, niin siitä se palkkatyön osuus on suhteellisen pieni, ja sehän on aikaa, joka ei ole meidän ohjauksessa ja hallinnassa. Miksi se ei ole? Me tehtiin joskus Suomessa
1940-luvulla sotien tietämällä tehtiin kihlaus, tammikuun kihlaus, jossa oli se ajatus yksinkertaisesti sanottuna, että porvaristo päättää mitä, miksi, miten, missä ja milloin tavaroita ja palveluja tuotetaan, ja me tuotetaan ne. Se ei ole siis tässä mielessä, se ei ole meidän omaa aikaa, vaan se on porvariston meille määrittelemää aikaa. No nyt tämä sopimus, joka silloin, nythän se on tavallaan niin kuin purkautumassa. Meille tarvitaan pätkätöitä, osa-aikatöitä, nollasopimuksia, paskatöitä, niin kuin nuoret sanovat. No sitten kysymys tavallaan kuuluu, että miten me, mitkä on ne kysymykset, mitä tällä hetkellä on päällimmäisenä. Meillä on kolme kriisiä. Meillä on sosiaalinen kriisi, meillä on talouden kriisi ja meillä on ekologinen kriisi. Ja nyt mun ajatus on jotenkin se, että meidän täytyy pyrkiä avaamaan semmoinen kahva politiikassa, jossa nämä kaikki kolme kriisiä asetetaan ja yritetään ratkaista. No, tästä pääsen omaan yhteen mieliteemään, että miten ymmärrämme tämmöisen korkeahallintoisen sanan kuin sivistys. Sivistys on tietoa, taitoa ja tahtoa. Asettaa, arvottaa ja ratkaista ajankauden keskeisiä kysymyksiä. Ja meillä on nyt nämä kolme keskeistä kysymystä, siis sosiaalinen, taloudellinen ja ekologinen kriisi. No miten me voisimme oppia sivistys siinä mielessä, että meillä olisi se tieto, taito ja tahto asettaa, arvottaa ja ratkaista näitä kolmea kysymystä. Me emme opi niitä, jos olemme palkkatyösuhteessa. Eli meitä ei kysytä niitä ongelmia, vaan meille annetaan ongelmat ratkaistuna suurelta osin, ja me teemme sen mukaan, kun on asetettu. Eli keskeinen kysymys on tässä se, että miten meidän pitäisi rakentaa se suhde, joka on Marxilla keskeisin. Marxin keskeinen toinen elementti tavallaan tässä ajankohtaisesta. Marx rakentaa historian ja ihmiskäsityksen luontosuhteen varaan. Ja mitä työ on? Työ on aineisten vaihtoa luonnon kanssa. Tässä mielessä luonto ei ole sitä, että me juomme kahvia tuolla kesämökin parvekkeella ja ihailemme luontoa, vaan että meidän ihmiskunnan ja luonnon välissä on aivan uskomaton tuotantokoneisto, joka välittää näitä aineksia meille ja me välitämme takaisin. Ja se on työprosessi, joka tässä on olennainen. Silloin tämän ratkaisun kannalta, näiden kolme kriisin kannalta on olennaista, että tässä prosessissa meillä on mahdollisuudet, oikeudet niin tarttua niihin ongelmiin, eikä vaan katsoa vierestä, kun porvariston ratkaisijoita on. Tämä on siis jossakin mielessä äärimmäisen humanistinen ajatus. No tästä joudutaan sitten kysymykseen, että mikä... Puhuin sitä vaihdosta. Meillä on tämä kysymys vaihdosta, että miten me niin kuin välitämme sekä ajassa että paikassa jonkun työn arvoa. Me tiedätte, sehän nykyään kulkee tietokoneissa ja tietoverkoissa niin kuin millisekunnissa ympäri maailmaa. Ja se on äärimmäisen abstrakti, siis abstrakti tarkoittaa irti väestössä, se on tyhjää siinä mielessä. Se on jotenkin kiinni, tämä on jossain kiinni tai ei ole kiinni, se on mielenkiintoinen kysymys. Mutta nyt minun pitäisi kysyä, mikä on se substanssi, mikä on se sisältö, jonka kautta tämä vaihto pitäisi tapahtua. Onko se täysin irrallinen kaikesta? Niin kuin jotkut ajattelevat, että raha on tavallaan niin kuin sellainen sosiaalinen konstruktio, joka ei oikeastaan ole mistään kiinni, ja sitä voidaan niin kuin lisätä ja vähentää sen mukaan, kun esimerkiksi työllisyys vaatii. Siis se ajatus, että markkinoilla pitää olla niin paljon rahaa, että voidaan säilyttää täystyöllisyys, mutta ei yhtään enemmän, koska jos me annetaan enemmän rahaa, niin silloin lähtee inflaatio liikkeelle, hinnat nousee. Eli me voitaisiin tällä niin kuin rahan käyttämisellä ratkaista keskeisiä ongelmia. No mä sanoisin lyhyesti, että tähän oli tähän ei ole mitään varmasta vastaan, mutta minun mielestä tämän arvon substanssi on vapaus. Siis Marxin yksi keskeinen idea, joka hän kulettaa läpi koko niin kuin filosofisen historiansa, on kysymys työstä ja vapaasta työstä. Ei siis työstä vapauttamista, vaan työn vapauttaminen.
Ja se työn vapauttaminen tarkoittaa juuri sitä, että me olemme itse mukana ratkaisemassa mitä, miksi, milloin, miten ja missä tavaroita tuotetaan ja tavaroita tuotetaan ja kuinka tulokset jaetaan. Siis jos ajatellaan tästä nyt perinteisestä luokka-ajattelusta, niin sehän on se ratkaiseva kysymys, kuka päättää voitoista. Meillä on tietysti erilaisia sosiaalisia kerroksia, niin kuin viimeksi, jos tuossa tulee vielä äärimmäisen rikkaita ja on suurta köyhyyttä, mutta tästä näkökulmasta avainkysymys on se, että kuka päättää voitoista ja sitä kautta saa niin kuin erilaisen aseman tässä ihmisen luontosuhteessa. Haluaisin ihan lopuksi sitten sanoa, että meillä siis, tässä otetaan tätä kautta, kun meillä on äärimmäisen kova keskustelu tällä hetkellä menossa, siis että voisimmeko paikallisesti päättää työn ehdoista. Ja työnantajat, etenkin pienempi yritys, johtaa, että kyllä pitäisi ehdottomasti näin olla. No, mitä pitäisi AY-liikkeen sanoa vastaan? Minusta sen pitäisi sanoa vastaan, että kyllä se sopii, jos me saamme myös tulla päättämään voitoista. Ja sitä kautta niin kun päästä siihen asetelma toisen näköiseksi. On todella mielenkiintoista tietää, että miten sanotaan, Kone Oy:n strategia muuttuisi, jos työntekijät olisivat mukana päättämissä voitoista. Miten tiukasti se olisi liikkumassa ympäri maailmaa vai ei. Mutta sitten vasta-argumentti tulee tietysti olemaan, että muuttuuko mikään, jos päättäjät muuttuu, mutta systeemi ei muutu. Eli se vaihdon mekanismi muuttuu. Se ilmoittaa nyt, että aika on täysin. Eli jos sallit, niin ihan lyhyesti. Kysymys on tästä vaihdon mekanismin muuttamisesta ja kehittämisestä. Se on kysymys, jota vasemmisto ei ole vielä ratkaissut. Ja siihen meidän pitäisi päästä käsiksi. On todella mielenkiintoista kehitystä ja sanoisin, kun vähän jossain se uhkaavaakin, tämä niin sanottu Bitcoin-keskustelu, jota käydään. Se on pitkä tarina, mutta mä haluan siitä sanoa sen enemmän muuta kuin, että se tarkoittaa sitä, että me emme tarvitse enää pankkeja tässä niin kuin rahan vaihdossa, vaan me voimme keskenään vaihtella ilman pankkia. Eli pankkien niin kuin nämä taseet tulee oikeastaan nettiin, ne on netissä kaikkien nähtävänä. Mutta se tarkoittaa myös sitä, että meidän ei tarvitse luottaa niihin ihmisiin, jotka ovat siinä verkossa. Kun me olette varmaan kuullut viime aikoina semmoisen sanan kuin luottamus. Niin tämä järjestelmä, jota nyt aivan todella kiihkeästi kehitellään ympäri maailmaa, lähtee siitä, että me ei tarvitse luottaa. Koska se on kaikkien nähtävissä avoimesti, se kaikki se rahaliikenne, joka siellä on tapahtumassa. Ja siihen liittyy paljon kaikenlaista, että se tulee muuttamaan paljon keskustelua. Tätä kannattaa seurata, kun jatkossa teet. Eli kun aina poliitikolla ja miksei myös jokaisella ihmisellä, joka ajattelee tässä sivistysmielessä aikakauden keskeiset kysymykset, niin on se mielessä se kysymys, mitä on tehtävä. Niin mä olen sanonut sen, että meidän täytyy tehdä demokraattisia rakennemuutoksia. Oletteko te kuullut rakennemuutoksista jotain viime aikoina? Olennaista on, että vasemmisto, ei vain Suomessa, vaan Euroopassakin, asettaa omat demokraattiset rakennevaatimusehdotukset. Ja yksi voisi nyt olla se, että päästäisiin nyt vähän päättämään, miten te voitot jaetaan. Kiitos. Tässä on mun kiire, toinen kiire kuin hänen, mutta sitä voitte virkaista, sen voi tilata tuolta netistä. Maksaa PDF:nä vaan 5 euroa.